Enpä olisi uskonut kryssiväni, luovimani tätäkin väliä. Mutta niin sitä tulee tehtyä asioita, joita ei aina ennalta ihan ajattele. No niin, päätöksenteon aika. Annetaan huomiselle mahdollisuus. Windihän näyttää ihan mitä sattuu. Totta kai. Eli sehän näyttää, että huomenna on yli 10 metrin sekunnissa puuskia ja yöllä olisi se optimitilanne lähteä menemään, mutta en jaksa. Puotetaan masto tänään ja toivotaan parasta aamulla. Jos paska osuu tuulettimeen, eli hirveitä puuskia, niin ajellaan sitten vaikka masto alhaalla takaisin Äänekoskelle. Mutta voihan se olla, että tuuli yllättää. Tai sitten ei. Mutta ainakaan sadealueita ei näkynyt, että nyt pitäisi olla jo mennyt ukkosrintamat ja sadealueet ohi. Eli pitäisi ruveta työntymään sen perusteella. Eikä painekaan muutu mihinkään, niin minkä helkutin takia se nyt vielä tuulisi. Mutta mistä näistä Samperi tietää? Huomenna nähdään miten käy. Tois alhaalla ja no ei tietoa kellosta. Tähän se mahtaa olla, mutta käydään tsekkaamassa miltä tuolla toisella puolella näyttää. Olisiko se mahdollista lähteä pikkuselle yöhurvittelulle. Mikäs sen mukavampaa kesäyö. Mutta tästä huomaatte, että kuinka on vaikea tehdä päätöksiä. Veneilijöiden jätteille on tullut tollanen koppi, että ankkurihenkilökunnalta löytyy avain siihen, niin saa jätteet laitettua. Polttoainettahan täältä löytyy täältä rannasta, mutta käsittääkseni septityhjennystä ei ole, niin kuin ei olekaan. Nuotiopaikka tuossa eessä on ja ilmainen yöpyminen, kun ei ole sähkötolppia eikä vesiäkään. Tässä on ankkurin terassi. Sieltä löytyy vaikka minkälaista sapuskaa. Sillä on ollut niin täkkiseltään, näyttää ainakin hyvinkin tyyneltä. Tässä kummosia puskia käy. Jos me päästäis kylkikiinnityksellä ja noin, niin maston kaataminenkin voisi onnistua. Tai siis nostaminen. Otellaanpa hetki, että minkälaista tuulisysteemiä tässä nyt on. Aika lailla suojassa tietenkin tämä nyt. No, tää nyt näyttää aika positiiviselta siihen nähdä, että mitä ajattelin, mutta käydäänpä
veneellä katselemassa, että paljon kelloa ja tehdään päätös. Tähänhän nyt voisi jo tietysti ajella valmiiksi ja valmistella sen maston noston niin pitkälle kuin pystyy. Tai sehän tietysti on jo sen kun rupeaa nykimään köydestä, mutta kattelis vähän perämoottoria, vaihtas tulpan ja kattos öljytason taas, niin miltä se näyttää. Ehkä me tullaan tähän kylkiparkkiin. Eikö ollut hienot lipat? Varmaan vaan jalat vilahti ruudussa. Mietin tossa, että otanko tän yläkaiteen irti, mutta en tietenkään ottanut. Kivistön yölliset seikkailut jatkuvat. Onneksi oli sentään laituri alla, ettei molskahdettu järveen. No niin, huomenia. Täällä ollaan edelleen Matilan virralla, mutta masto saatiin eilen illalla ylös. Ja ehkä eilen olisi ollut se rauhallisempi tapa purjehtia takaisin, mutta katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Nää on etelä kautta kaakkotuulta luvattu, mutta katsotaan miltä se näyttää. Tällä hetkellä se tunneloituu lännestä, eikä anteeksi etelästä. Tuosta noin justiinsa suoraan. Eikä tää Matilan virran pätkä, Matilan selkä ja niin edespäin, niin se voi olla vähän hankala mennä, mutta katsotaan. Ajattelin, että kokeilen tänään keulapurjeella fokalla menemistä, että kuinka se onnistuu, mutta tunnustellaan ensiksi vähän matkaa, että mitä sanoo noi puuskat, että jos nyt puuskat menee sinne 10, niin en näe välttämättä siinä mitään järkeä, mutta katsotaan. Testaus. Mutta ensiksi haluan vaihtaa Suzukiin sytytystulpan, että katsotaan auttaisiko se toimimaan sitä vähän vielä paremmin. Aavistuksen heittelee kierrokset, kun ajelee tietyllä kaasulla. Voi toki olla, että johtuu kaasaristakin, mutta vaihdetaan tulppa. Sillä on ajettu nyt 3 kesää, ellei jopa 4 kesää, niin ehkä se on ihan jo aika vaihtaa. Siinä on nyt uusi ja vanha vierekkäin. Ei äkkiseltään näytä, että kärkivälikään olisi muuttunut mitenkään tossa. Mutta vaihdetaan silti. No niin, Suzukiin on tulppa vaihdettu ja vähän öljyä lisätty ja ylimääräiset narut on putsattu pois istumakaukalosta ja keulapurje laitettu paikoilleen ja viimeiset tingentangelit kohilleen. Ei kai tässä
sitten muuta kuin hiohoi ja nokka kohti Äänekoskea. No niin, voitin pelkoani ja uskalsin fokan nostaa ylös. Ei ole ainakaan vielä tullut niin kovia puuskia, että se olisi haitannut menoa. Mutta katsotaan mitä tuleva tuo tullessa. Siellä näkyy vielä silta tuolla takana. Aikaa kului reilu tunti ja matkaa kertyi noin 3,5 merimailia. Sen aikana kerkesin kääntyä noin 20 kertaa. Vertailun vuoksi suorin reitti moottorilla olisi ollut 2 mailia. No, elämä on valintoja täynnä ja moottoroidessa en olisi oppinut mitään, eikä se olisi ollut kummoinen kokemuksenakaan. Enpä ois uskonut kryssiväni, luovivani tätäkin väliä. Mutta niin sitä tulee tehtyä asioita, joita ei aina ennalta ihan ajattele. Mutta ihan hyvältä tuntuu vetää fokalla. Vähän rajuja lepatuksia tuossa käännöksissä. Mutta tuuli vaihtelee aika paljon kaakon ja etelän väliltä, mutta tässä päästään yksi luovi kerrallaan eteenpäin. No niin, päästiin Matilon selältä pois ja Kapeikosta sen jälkeen ollaan tässä risteyksessä Sumiaista ja Äänekosken välillä. Hyvä suunta ja yllättävän hyvinhän tää menee, vaikka ehkä
ehkä 1 miljoona käännöstä, mutta haittaako tuo mitään? Suzuki päälle. Ja tuolta tultiin. Hyvä. Ehkä 1/3 matkasta tehty ja aikaahan on mennyt, mutta eihän se haittaa. Matkan teko on sitä, mitä tässä tultiin hakemaan. Olisi jonkunlainen tunti purjeessa. Vielä hetki. Tässä näkyy hyvä esimerkki siitä idiotismista, mikä on kun mennään isolla moottorilla. Mikä on paljon mitä se mainittaa. Kotiintenetkin joutuu nousemaan tuonne vastaan tuota aaltoa. Kiitos kun katselit. Laitapa kanava tilaukseen. Kiitos.